No niin, oikein hyvää iltaa itse kullekin sinne riutuina toiselle puolelle. Nimi on Nitro ja mä toivotan teidät kaikki oikein lämpimästi tervetulleeksi seuraamaan uutta jaksoa Subnauticaa. Mitä tehtiin viimeksi? Saatiin bronsuit tehtyä. Siinä on valot päällä jostain syystä. Ei kuluta virtaa, ollaan säästeliäitä. Laitetaan valot pois. Tästä ei vissi saa valoja pois. Ei palautettakö sitä valoja pois. Toivotaan, että ne ei jostain syystä vie virtaa. Niin, saatiin bronsuit tehtyä ja käytiin siellä Lifepod 5 syvyyksissä ja tarkoitus olisi nyt lähteä vähän seikkailemaan aboard, mahdollisimman syviin ja kuumotteleviin vesiin, että löydettäis fragmentit Cyclopsin loput ja sitten se mikä toi on? Joku Cell Charger. Power Cell Charger, kyllä, että saadaan näitä Power Cellejä ladattua. Mä voisin itse asiassa semmosen homman vielä tehdä, että koska Seamothissa on 55 virtaa, niin aboard, jos meillä vain on yksi kupari, tarviko kaksi kuparia vai yhden kuparin patterin tekemiseen? Se oli siihen tarvii kaksi patteria. Tehänpä semmonen homma, että otetaan täältä patteri ja patteri, ellei mulla nyt sitten ollut täällä on mulla tullut yksi 100% charge, no antaa 100% charge olla siellä. Onko mulla 0% charge, tuosta silikon rupperin saadaan tehtyä se power cell, ja tuo on tyhjä kyllä. Mikä toi on, Cyclops Engineering, en osaa puhua. Ei oo yhtään mitään järkevää, ei näy. Jee, jetsi, ja tuokin on, tuossa on 3%, joo. Tehdäänpä tästä nopea yksi power cell. Ja sitten lähdetään otetaan tuo mukaan, niin ei sitten ainakaan iske paniikki, kun huomataan yhtäkkiä, että Seamothissa on 3% virtaa ja ollaan jossain ehmetin perseessä. Joo, tehdäänpä semmonen temppu, että mennään ihan pinnalle. Ja katsotaan vähän ympärillä. Mä yritän muistaa, että missä suunnassa on mikäkin biomi. Eli jos Aurora on tuossa, niin The Grand Reef on tuolla. Dyynit on muistaakseni tuolla. Ja sitten Mountainit on tuolla. Ne on molemmat. Dyynit ja Mountainit on semmosia paikkoja, että niitä mä mielelläni välttäisin. Koska siellä on pahoja juttuja, mutta siellä toisaalta on myös siellä on myös isoja frekkejä, josta hitokala, josta potentiaalisesti voisi löytää vähän vaikka mitä kivaa, mutta tämä nyt ensimmäiseksi sille, että se Bloodkelp, menemme sinne Bloodkelp zoneille, koska siellä on mun muistaakseni, jos mä oon ihan oikein, en väärin muista, laitetaan täältä se missä se on se Beacon, se on se Lifepod 2. Päälle. Noin. Se on tuolla. Eli mennään sinne tuonne sinne Bloodkelp zoneille, missä oltiin viimeksi. Ja koska siellä on, mä ihan hieman muistan, jos aiemmilta pelikerroilta, että Bloodkelp zoneilla on joku iso vrekki jossain siellä. Mä en oo ihan tosiaan sata varma, että mikä hemmeti iso pinkki räjähdys tuolla oli. En tiedä. Niin muistaakseni siellä on jotain. En oo ihan sata varma. Ja mennään nyt tosiaan. Sille ei mun tarvii välttämättä pelätä mitään isoja mörköjä. Okei, Reaper Leviathania ja tarvii pelätä aina. Se mikä me nähtiin jo yhdessä jaksossa bukaavan sinne maahan sisälle. Koska se tosiaan on otus, joka tuhoaa tämän meitsin. Tehdäänpä ihan varotoimenpiteiden kannalta korjataan. Pidetään tämä aina 100%. Mitä mä sanoin? 100% pidetään tämän. Nyt jos tähän menis mikään ihmeen kalat, niin olisin tyytyväinen. Niin yritetään pitää tää, ei törmätä mihinkään pikkukaloihin, yritetään pitää tää aina 100% tän terveys, jos näin voi sanoa. Onks mä tuon? Varmasti mä oon tuon täällä käynyt. Tää on sen verran lähellä. Vai onko? En mä välttämättä oo.
Tsekataan, tsekataan. Oo, mä varmaan käynyt. Tää on ainakin auki. Meppäs sää pois, missä sä oot. Höh. Katotaanpa. En mä vissi, tää on ainakin ovet kiinni, että en mä välttämättä oo käynytkään täällä. Okei. Okay. Ei oo mitään kannattavaa tässä. No, avataanpa sitten ovi. En tiedä, tää on kumminkin se, mitä on kumminkin, mikä tää on. Siinä on, no, battery charger fragment. Ihan noin simppeleitä hommia tarvitaan, että tarvittais tuo, mikä toi on, power cell charger, että vähän tarvitaan äkäsempää latausvoimaa. 30 seconds, joo, I know. Tämänkö oven saa auki, niin me hakee happea, koska ei jos ensimmäinen kerta, jos mä kuolisin sen takia, että mä jäisin tämmöseen hylkyyn liiaksi kauan aikaa griidaamaan ja yrittää etsiä kaikenmoisia juttuja. Meipä sinne. Yes. Ei jos eka kerta todellakaan, jos mä kuolisin sen takia. Joten ollaan ihan niinku, pelataan aina varman päälle. Siinä on battery charger, ei tarvita. Battery charger, miksi täällä on pelkkiä battery chargereita? Battery charger, battery... Jesus Christ, näitä on paljon! En mä tarvi näitä! Niinku, mun inventori täyttyy titanimista, jos mä... No, skannataan ihan hassu muutama, niin saadaan vähän titanimia. Niinku, jos mä olisin... Jos mä halusin battery chargereita, niin... Jestas, mä olisin onnellinen, jos mä olisin löytänyt tämän, ja täällä ei ole mitään, vai onko? Ei. Empty. Joo. Jännä, että mä en oo tuohon törmännyt ennen, mutta se on... Mihin päin mä oon taas menossa? Tuolla, joten mä oon menossa varmaan tuonne päin johonkaan. Siellä. Tää nyt tipahtaa massiivisesti tää Onkohan mä nyt niinku... Täällä on Mushroom Forest? Kai? Joo. Mennäänpä tänne päin. Koska Mushroom Forestista mulla on edelleen... Siellä! Tossa! Tuota mä oon etsinyt vaikka kuinka paljon. Täällä se on. Mä puhuin silloin yhdessä jaksossa, kun mä kiertelin Mushroom Forestia. Että yhden tämmösen, mikä on näiden sienten päällä. Yhden tämmösen ison... Yksi iso frekki mulla on niinku käytännössä löytämättä. Niin, this is it. Mä olin vaan etsinyt väärästä paikasta. Nyt täällä sormet risti, että ois Power Cell Charger. Siinä! Mitä noni, heti löytyy. Nice! Ja nyt, jeps, nyt meillä on se. Täältä, en tiedä löytyykö täältä Cyclopsin osia. Jos täältä löytyy Cyclopsin osia, niin tää on kyllä helpoi homma ikinä. Ei tarvi mennä sen syvemmällä hirveästi enää mihinkään pelottaviin paikkoihin. Täällä kyllä, mikä täällä? Mä olisin voinut skannaa jotain. Joo, loppui. Mikä se on? Power Transmitter. Onko mulla tuo? No nyt on. Tuo on kans tosi tosi kätevä. Mistäs mä pääsen pois täällä? Täällä. Pääsenköhän mä tätä lähemmäs Seamothilla, koska on aika abysmal tulla tänne aina. Tästä mä en kyllä pääse varmaan läpi Seamothilla, vai pääsenkö? No ei, no antaa olla tossa. Joo, Power Transmitter on aivan kans niinkö jumalattoman hyvä ja tärkeä ja perkkule. Ja kaikkee, no hei, jestas. Tää navigoiminen on aika anaalista. Mennäänpä Seamothiin käymään, että saadaan hapet täyteen ja mennään sitten katsomaan, jos täällä olisi. Koska näissä saattaa joskus olla näitä, pääsemme tästä tänne. Saattaa olla joskus Cyclopsin osia on ollut näissä, mikä siinä on? Power Cell Charger. No, tuolla kyllä saatiin jo, mutta hei. Titanium on aina titanimia. Täällä, tuota ei saa auki. Onks tää niinku umpikuja? Pääsikö tänne niinku jotain muuta kautta vai? 30 seconds, I know. Tässä on valot. Ei täällä jo enempää yhtään mitään. No, mennään nyt takaisin, ennen kuin me taas kuollaan. Noni, hyppääpä siihen Seamothiin. Yes. Täällä on hyvä sinänsä kans tää frekki, koska näillä sienimehässä ei sinänsä pitäisi ainakaan olla minkäänlaisia vaarallisia hirviöitä, niin voi aika silleen vapaasti tutkiskella, mutta täällä ei varmaan oo enempää. Eli täältä nyt pääse johonkaan, mutta täältä ei varmaan pääse mihinkään, ei. Koska pääsekö tänne hylkyyn niinkö jostain toisesta puolelta sisälle?
se ei oo mikään poisluettu vaihtoehto. Ai. Tuosta yksi reitti, koska tää on aika iso hylky, niin mä mietin, että kyllä tänne varmaan jostain pääsee, tai sitten ei välttämättä pääse sisään mistä muuta, toi ainoa. Ei se oo mikään poisluettu juttu. Mut hei, sieltä löytyi kumminkin PowerShell Charger, joka on se niinku toinen iso juttu, mitä täältä tuli. Sitten tuolta pääsee johkain. Come on! Tää ottaa niinku enemmän damagea kaikesta ympäristöstä tää siimat, kun tää ottais mistään niinku oikeesti tappavasta möröstä. Vai onko tää paikka, missä mä oon? Ei, täällä ei oo käyty vielä. Mitäs täällä on? PowerShell Charger, no whoop-de-doo. Onks täällä mitään muuta? Ei. No tuon voi leikkaa auki. Leikataan se auki. Koska jos täällä on Cyclops Engine fragmentteja, niin sitten tää seikkailu loppuu tähän. Mä en... Joo, 30 seconds. Mä en lähde yhtään mihinkään ylimääräiseen ylimääräisesti en lähde riskeeraamaan omaa henkeäni kyllä yhtään, jos täältä löytyisi jotain. Mä nyt, no, käypä käydään hakemassa hapet täyteen. Tuolla oli joku toinenkin reitti, mistä ne pääsi. Oliko täällä alhaalla? Siinä on semmonen isompi akkuna, ikkuna. Täältäkö pääsi? Eikö mistä? Tuosta. Jätetään siimot tähän, niin ollaan pikkusen lähempänä. Niinku tänne näin. Mitäs täällä on? Täällä on PowerShell Charger. Anything else? Ei? Joo. Näitä kans kannattaa, näitä saattaa olla noissa. Mä en saa monesti ignoraa, niinku noissa saattaa olla jotain moduuleita, mutta ei tällä kertaa oo. Eikö tässä oo yhtään mitään? Propulsion Cannon meillä on jo. 30 seconds. Tää ei oo mitään. 30 seconds tuli, niin vois hypätä siimotiin nopeaa. Kannattaa toi PowerShell Charger kumminkin, koska tässä pelissä varmaan tulee jossain vaiheessa joka tapauksessa semmonen kohta, kun mulla loppuu titanium kesken ja sitten on kauhea harmitus. Lightstick. Mulla ei vissi oo semmoista. No, nyt on. Cyclops hullu, sehän mulla on jo. Hitto. Ei, tää ei oo engine. Engine fragmentteja ei näytäs olevan. Cyclops Britken. No täällä on kaikkea muita, mutta ei oo... Ei oo engine ollenkaan. Sattuma paskatuuri. Hittolainen. No, mennään takas. Ei täällä vissiin ei oo mitään muuta enää. Joten ei kai se auta, kun jättää tämä tähän ja lähtee johonkaan muuhalle, elikkä tuonne päin. Tässä jo tästä lähtee tää Bloodkelp zone. Bloodkelpissä muistaakseni, joo, grabsquideja on kyllä, mutta siellä on muistaakseni jotain muutakin Oisko siellä peräti ollut Ghost Leviathan olemassa? Mä katsoin, ettei täällä Mushroom Forestissa, kun mä en aika muista, että täällä olisi mitään muita isoja frekkejä, ei kai. No niin, no muita paskoja on kanssa joka paikassa. Muistaakseni Bloodkelpissä on yksi Ghost Leviathan. Jestas. You can go somewhere else. Joten pitää nyt ottaa silleen iisisti. Koska täällä voi olla Ghost Leviathan jossain. Joten pysytään täällä, pysytään lähellä pohjaa. Ja katsotaan aina ylöspäin. Ja ollaan varovaisia, koska ei voi ikään tietää mitä täällä. No, varppereita on joo toki. Niinkö, mutta... Varperit on aina ihan yhtä perseestä. Ja niitä on kans vähän kaikkialla Tää menee aika syvälle. This goes spread to deep. Onks täällä mitään ihmeellistä? Vai... Eiku jaa, tästä pääsee kans tonne Lost Riveriin. Niinpäs pääsee. Tosta pää, täällä on joo. Täällä Bloodkelp zoneilla on toinen entranse Lost Riveri. Näin on asian laita. Uiskennellaan tänne päin. Tossa on toi Life Body.
Crab Squiddy, hei! Se voi mennä imemään paskaa johonkin muualle. Mä katon varovasti koko ajan ylöspäin, koska mä en tosiaan tiedä, että täällä suottaa olla jotain isoja ja ilkeitä monstereita myös, mutta en voi, kun mä en tosiaan oo varma. Kun muistaakseni jokaisella niinku tässä pelissä jokaisella, vaikka niitä vaikuttaa, että niitä voi olla niin ihan sama missä, niin jokaisella niinkö isolla isollakin otu en osaa puhua suomen kieltä. Jokaisella isolla otuksella on oma spawnipaikkansa. Että niinkö, jos mä menen tarpeeksi lähelle, mä en tiedä kuinka lähelle mun pitää mennä. Täällä on näitä ihme tämmösiä gravlereita. Isojalkaisia niinkö tommosia. Joo, just tommosta ääntä ne pitää. Niin, siellä on Crab Squiddy, hei. Se on vielä infected Crab Squiddy, joten that's nice. On tää pimeä vaan jotenkin niinku. Joo, nehän siellä on Amp Eel. Hello. Se on kans yks mesta, missä voitais käydä pyörähtämässä, on se Bulb Zone. Se missä on niitä pyöreitä kasveja. Aha, siellä on Warperi, terve. Sen lähelle me ei mennä. Because he's an asshole. He doesn't deserve friends. Mikäs mesta tää on? Tää on vissiin toi Underwater Islands. Joo. Missäköhän on Bulb Zone? Sitä mä en muista ollenkaan, koska siellä käytännössä vois kans kaiketi olla hylkyjä. Joten mä voin, ja itse asiassa sitä mä en tiedä, siellä saattaa olla, että siellä ei en tiedä onko siellä sitten mitään isoja ja vaarallisia otuksia. Saattaa olla, että on, saattaa olla, että ei ole. Niin mihin mä jäin sen kanssa, niin jokaisella tämmöisellä oikein Crab Squiddit on nyt niitä, ne on semmosia niinkö lasketaan vielä pienempiin otuksiin, että niillä sinänsä ei oo mitään omaa vakituista spawnipaikkaa. Hei, siellä on Amp Eel. Niin mikäs mesta tää on? Siinä Cyclops Engine Fragment. Eläkkeen tulko tappamaan mua. Jee, vielä kaksi, eikö yksi korjaan. Vielä yksi. Eli täällä meren, missäköhän, mikä mesta tää on, missä mä niinkö periaatteessa nyt oon? Mihin mä oon menossa korjaan. Amp-iilejä. Koska tää näyttää pahalta. Varsinkin pimeällä. Mutta jos täällä on fragmentteja, menevät ihan tätä reunaa pitkin, koska mä en tiedä mitä tuolla odottaa, siellä voi odottaa ihan kamalia asioita. Mennään tässä reunaa pitkin, koska äsken mä löysin reunasta fragmentin, joten se tarkoittaa sitä, että mä voisin löytää semmosen uudestaan. Kukuu. Onks tää mapin reuna? Jep, mapin reuna löytyy. Sinne me ei mennä, koska siellä odottaa ikäviä asioita. Se on. Mä voin, jos te haluatte nähdä, niin mä voin demonstroida tyyliin tässä pelissä Creative Modessa. Voisin demonstroida, mitä tapahtuu, kun sinne menee. Mutta basically, sanotaan nyt näin, että peli ei halua, että sinne mennään. Ja siis se on vain se on. Jaha, hetki pieni. Niin, se on vaan empty, endless void käytännössä. Onks tuo, okei, tuolla on iso mörkö. Se on vissiin Ghost Leviathan. Kai. Koska tuo näyttää isolta, mutta mä en tunnista mikä se on. Koska se näkyy niin, se kyllä nykii tolle, että tuo voisi olla Ghost. Joo, se on Ghost Leviathan tuolla. Joo, okei. Not nice. Ei täällä ois engine fragmentteja. Please.
Nyt mä oon paskat housussa. En ole pahan tahtoinen ollenkaan. Mä kyllä menin lähelle sitä Ghost Leviathania pikkuhiljaa, että... No okei, okay, siis ei se Ghost Leviathan nyt pääse karkuun, se on... Ihan täällä on reefbackkejä jossakin. Mutta tossa tohon loppuu taas niinku mappi, joten tuonne mä en halua mennä. Missä se Ghost Leviathan... Mikä to... Tää on kapseli, kato perkule! Sieltä löytyy varmaan jotain siistiä. Mitäs sieltä tuli? Kahvimuki. Mitä mä siitä sain? Mä sain siitä... Tuolla on Warper. Mä haluan mennä kauas Warperista, kun se pian tuhoaa, mut... Tota... Se oli... My darling, when you found this capsule that I already leave this plant... Okei, okay. Ei hirveä tota hyvää englantia. Mitä mä sit sain? Mä sain... Depth module MK3, Bronze Suit Depth module... Jaa, mä ei tarvi niinku tehdä ees noita. Nice. Kahvimuki. Sipsiä. Sitten Perimeter Defense System. Tuo on itseasiassa hyvä. Tuo vois pistää kyllä tähän kiinni. Sillä voi NS puolustaa itseänsä, vaikka se nyt vaan tietääkseni karkottaa kaikki isot möröt niinkö... Jos ne on mun perseessä jo kiinni valmiiksi, se karkottaa ne pois. Mikä tää paikka ees on? Tää on ihan ihme. Ihme tämmösiä maanmuodostumia. Mä nyt en tiedä missä ehmetissä täällä on se tota... Se Ghost Leviathan ei oo hirviän kaukana. Ja nyt on kaksi kappaletta, no hei hei. Ei kiitos. En halua mennä hirviän lähelle, koska se oli tuolla jossain. Eli... Mut kun täältä löytyi se tota... Se... Engine fragmentti. Mulla on pieni aavistus, että nää on dyynit. Mikä tää mesta täällä on. Tuo, tämä minne nyt osoitan. Siellä on dyynit. Mä luulisin näin. Näkyykö täällä se Ghost Leviathan vielä vai? Joo, siellä se lentelee. Tai no lentelee se ui. Joten sinne me, tuonne me ei mennä lähellekään. Vaikka Ghost Leviathan nyt sinänsä ei ole hirveän paha. Otetaan sitä vettä. Vital signs stabilizing. Koska Ghost Leviathan on silleen, että se... Vaikka se purasis tätä meitsin värkkiä, niin se ei tee hirveästi damagea. Ja sitten kun se on purassu, niin se lähtee pois. Silleen se käyttäytyy. Just you know. Niin tota, se ei sinänsä mua hirveästi huoleta, mutta... Jos tuolla on dyynit edessäpäin, niin... Mä en se ei oo se niinku number one kohde, mihin mä haluaisin mennä, koska... siellä on niitä Reaper Leviathaneja aika paljon. Löytyis vaan se yksi engine fragmentti vielä, niin... Mä voisin lähteä niinku kauas pois. Wow, it's a Warper. No vois lähteä oikeesti niinku johonkin muualle, niitä ei tarvita. Ne on vaan niinku ärsyttäviä. Dyyneillä on paljon pahaa. Ja siellä on very little to gain. Näin niinku englanniksi sanottuna. Mutta okei, okay, tässä on vieressä Underwater Island. Onks tää Underwater Islandsin pohja? Se muuten tää saattaa olla. Jos tää on kerta Underwater Islandsin pohja, niin sit mulla ei ole mitään hätää, koska... Täällä ei pitäis olla mitään, mikä pystyis... Tuhota mua, joten... Sitten mä kai pystyn mennä aika niinku rauhassa ja vapaasti täällä. No. Kuunnellaan ääniä. Niinku, tää, onks täällä, eikö nuo kaikki puskia? Mä mietin, jos täällä on niinku... Jos olisi niitä engine fragmentteja täällä. Tai kun mä en tiedä, että kummalle biomille se fragmentti oli spawnannut. Oliko se spawnannut tonne Blood Kelp Zoneille vai oliko se spawnannut se tänne Underwater Islandsin pohjalle, koska... Jos se spawnaa sinne Bloodkelpille, niin sitten täältä tuskin niitä löytyy, koska jokaiselle biomille on määrätty niinku se oma, mitä kaikkea sinne voi spawnata. Niinku... Tai ainakin tietääkseni. mä jonkun verran mä tiedän, mutta en mä tiedä... Oi, oh, siinä! Hello, my dear darling! Tule tänne!
Now we are getting the beep out of here. Tosi nopeesti. Täällä, vaikka tää olikin pelkästään Underwater Islands tota biomin pohjaa, niin silti mä paskon silti housuun niinku koko ajan. Sitä vaan tulee. Sitä ei voi pysäyttää. Niin tota, mennäänpäs takas Epic Baselle, niin sit voitais tehdä tota Cyclops. Okei, okay. Mä tota tosta matkalta nappasin vähän näitä Creepvine Seed Clustereita, koska niistä voi tehdä sitä lubrikanttia. Niin tota, niin, koska sitä lubrikanttia me tarvitaan joka tapauksessa aika, tai silleen sitä tarvitaan vain, niin se mä otin sitä mukaan, koska sit jos me muutetaan johkain tonne tota alemmas, niin tota sitä ei olekaan niin helposti enää saatavilla, koska sitä on vaan noissa Creepvine jutuissa. Ja säilytäänpäs nää kaikki, mitä ollaan löydetty. Powercell 100%, no sitä ei tarvi säilyä. Siinä on tuo, nämä kaikki mitä me saatiin sitä kapselista. Tuo ja tuo. Sitten vedetään vähän ruokaa naamariin. Nyt on kaikki Cyclopsin osat kerätty. Voitais vilkaista, että mitä kaikkea siihen tarvii. Siihen varmaan tarvii aika paljon kaikkea. Muistaakseni. Se nähdään täältä. Missä se Cyclops nyt onkaan. Siinä. 3 blastilingottia, oi jestas, 3 enameled glass, lubricant, advanced wiring kit ja 3 lediä. Paljonkohan tota, mikä tuo blastilingottia, paljonkohan mielestä niin me voidaan sitä tehdä? Koska meillä sitä yhtään ylimääräistä ei oo, elikkä tehdäänpä nää, otetaan kaikki titanimit vaan, elikkä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tossa on 1, paljon tarvitsetä 3? 3 niitä tarvii? 3, joo. Laitanpa siitä tota, sit saadaan 1. Ja tota, missä mun nyt oli lisää? Siellä YKK, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siinä saadaan tota toinen. Me saatetaan saada näillä tota, mitä meillä tällä hetkellä on. No niin, lakaapas vielä vähän lisää. Voi perkule. YKK, 7, 8, 9, 10. Joo, ei mennä, ei hirveästi jäänyt tota enempää titanimia, joten sitäkin pitää sitten jossain vaiheessa kerätä lisää, mutta tota siinä niinkö, meillä pitäisi olla litiumia, sitten mä keräsin aika paljon. YKK, NVQ, noin, litiumiakin, no sitä varmaan saadaan sieltä, jos sitä saa jostain alhaalta. Jostain. En muista ihan tarkalleen, mistä sieltä sitä, mistä kaikkialta litiumia oikein saa, mutta kyllä sitä saa. Tota, 3 lediä se tarvi. Ei lampuja, vaan tota LEAD. Missä meillä on LEADia? Se on semmonen materiaali kyllä, mitä ei oo ikään niinku oikeastaan jaksanut kerätä, kun sitä vaan tulee, kun sitä ei halua, että sitä tulee, joten saattaa ihan hyvin olla, että meillä ei sitä oikeastaan oo sitä tarpeeksi. 1, 2, ei ois kolmatta missään. Saattaa olla, että kävi vähän surkiasti, eikä oo enempää. Ei oo. Okei, Leadia tarvitaan 1 kappale. Mitäs vielä? Enameled glass 3 kappaletta. Sen meillä kai pitää. Lubrikanttia mä justissa tein. Joo, meillä on 3 Stalker Toothia. Ja lasia pystytään tehdä, niin YKK, NVQ, kyllä. Lubrikanttia meillä on. Elikkä 1 tota Lead lyijyä, eikö se nyt on? Mihin mä menen? Täältä voidaan tehdä enameled glassia tai lasia. Elikkä 1 tarvitaan lyijyä, niin sit voidaan tehdä tuo tota, mikä tää on? Cyclops. Sillä päästään sitten menemään jänniin paikkoihin. Se on, en tiedä, onko bronsuit vai Cyclops, jolla pääsee kaikista syvimmälle lillellölle. Tota, lediä nopeasti vaan, sitä saa vähän niinku kaikkia, joten haetaanpas nopee. Oh yeah, keräsin vähän muutakin niinku kopperia vähän ja titanimia ja tota, sain yhden Stalker Toothinkin irti sieltä ja kaikenmoista hauskaa. Sit saadaan tehty tota
Titanium tehdään tosta metallisalvakesta, minkä mä nappasin, mut sitten tota LEDia on, eikö niin, se on se Advanced Wiring Kitti, miten ehemmetissä sekin tehtiin. Tota Gold, jestas, tarvii paljon. Kaksi silveriä tarvii ainakin Wiring Kittiin, onko meillä? Yksi silver on, mut onko enempää? Saattaa olla, että joudutaan lähteä uudelle reissulle. Vähän näyttää toistaiseksi pahalta. Ei oo. Joo, eipä taida olla silveriä. Mut sitten katsotaanpa, tarvitaanko ottaa jotain muutakin. Tarviiko hakea jotain muutakin? Pistäänpä nuo tuota titanimit tuosta talteen, koska niitä ei tarvita. Stalker tult myös. Tuota noin. Ei täältä, vaan... Eikä siis joo. Computer chippiin tarvii. Gold, copper wire, table coral sample. Onks mulla sitä table coral samplea jäljellä vielä? Mä muistaakseni sitä otin aika reilusti. Kyllä. Siinä. Sitten kultaa mulla on aika hyvin. Ja sitten tarvii copper wire. Joo. Tehdäänpä tuota... Tässä menee hetki näiden kaikkien eri kamojen tota... tekemisessä, mutta sitten sen näin saa tehtyä, niin ei sitten mitään hätää. Tarvitsis kaivetaan näissä kaksi computer chippiä. Ei. Kaksi kultaa, sitten wiring kit. Ja tarvitaan yksi silver, koska kaksi kultaa mulla on olemassa. Jeps. Yksi silver tarvitaan. Onpa kyllä paska, kun se jää aina yhdestä kiinni. No jaa, käympä ne tekee reissu taas. Tule tänne, silver. Se meni maan läpi! Oi perkele, täältä on paras tulla uusi. LED. Siinä. Kylläpä kesti. No niin. Nyt pitäisi olla kaikki mahdollinen. Eli wiring kit. Ja siitä advanced wiring kit. Nyt pitäisi olla ihan kaikki, että pystyisi tehdä ton tota Cyclopsin. Kyllä kaikki löytyy, elikkä... Mennäänpä semmonen tekemään. Ylöspäin. Jep. Ja ei hypitä. Siinä. Be advised, the Cyclops is designed to be operated by a 3-person crew. Only experienced helms people should attempt to pilot this vehicle solo. I bet she's talking about me. Siitä. Sukellusvene pojille. Se on kyllä aika massiivinen. Katsotaan miltä näyttää sisällä. Oje. No niin, kyllä tää on niinku aivan massiivinen värkki. Tätä ei sinänsä hirveen mukavaa ajaa, kun tää on näin hiton iso, mutta tota... Niin, täällä on, siis tää toimii tosiaan niinku 6 powercellin voimalla, eli... Oh yeah. Tota... Ja täällä on Cyclops Upgrade Fabricator. Täällä pystyy tehdä kaikkea hienoa. Depth Module 1, Blasting 3 rubia. Ja kaikkee... Kuinka syvälle tällä pääsi tosiaan niinku... Ensimmäisellä päivityksellä? Pääsee 500 metriin. Okei, okay, joo. Voisi tehdä melkein sen ensimmäisen tota, syvyysupdatein ennen kuin lähtee täällä mihinkään. Tähänkin sai muistaakseni 3 kappaletta. Voisin ottaa valot pois päältä, ettei... jos tästä saisi valot pois päältä vielä. Tota, siinä ja... Joo. Okei, okay, nyt tää pitäisi olla niinku... Vai onko tässä moottorit päällä? Ei tässä kai oo. Tässä on niinku... Pitää oikeesti niinku... Joo, engine offline, kyllä, joo. Hyvä homma. Ei kuluteta yhtään turhaa virtaa. No, siinä on Cyclops. On vähän big boy. Tota, mennään tänne alas ja katsotaan, että... Eihän, en mä kyllä niin paljon titanimia äsken kerännyt, että mulla olisi... Mulla on niin kuin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Onks tosi, että multa puuttuisi niin kuin 1 titanium? Älä kuseta. Okei. Joo, voidaan tehdä tota se ykkössyvyysupdate. Yes, tota... Saadaan tästä tehtyä...
titaniumingot, sit saadaan tehty plastilingot ja sitten meillä on 3 rybiiniä, joten onnistuu. En muista kuinka syvälle sille sitten pääsi, mutta se saa luvan meille sitten riittää, koska nyt kun saadaan tota Cyclops kuntoon, niin sit voidaan alkaa pikkuhiljaa miettimään sitä, että lähdetään muuttamaan basea, lähdetään tekemään uusi base uuteen paikkaan. Täällä. Vähän on pimosta täällä. siinä. Ja dadam. Jets. Ja mihin se reikää mä tän tungen? Se oli jossain, yks täällä toisella puolella. Jep, siellä. Blurts. Grab step from now 900 metriä, yes. Se saa riittää tällä kertaa, toki sitäkin pitää sitten pistää vielä syvemmäksi ennen pitkää, mutta ei ihan vielä tarvi. Mä katsonko, mä nyt oon saanut niistä mitä aikakapselista ja muista on saanut niitä kaikkia päivityksiä, niin pitääpä tsekata, mitä mulla niinku, onko mulla Cyclopsille syvyyspäivitystä mitään. Engine efficiency modulle on, se pitää pistää kiinni, otetaanpa se mukaan, niin ettei unohdu seuraavalla kerralla. Tuo voisi ottaa sitten Seamothiin kiinni. Seamoth depth modulle MK3, hetkinen. Miks on mulla täällä? Eiks mulla ole kiinni se? Vai mä saatan saada ton jostain siitä semmosesta kapselista. Mut joo, nyt on niinku... Joo. Ei kai siinä. Nyt on Cyclops jo. Seuraava homma on sitten lähteä tehdä silleen, että otetaan kaikki tavarat, mitä saatetaan tarvia, niin otetaan mukaan ja puretaan varmaan täältä battery chargerit ja fabricatorit ja radiot ja medical kit fabricatorit ja kaikki muut sinänsä. Jätetään tänne mahdollisuus niinku edelleen tuottaa virtaa. Ja se, että jos mä haluan tänne tulla takas, niin se on mahdollista, ja että täällä pystyy niinku hengittämään silleen. Semmonen homma tehdään. Jätetään tänne tyyliin growbedi, että täällä on sitten ruokaakin, jos sattuu semmoista tarvimaan. Ja en tiedä, jättäisikö tätä vesivärkkiä tänne, vai ottaisiko sen mukaan. Sen voisi kyllä itse asiassa ottaa mukaan, se on aika kätevä. Mut joo, mutta kaikki tämä me varmaan lähdetään sitten miettimään ja toteuttaa sitten seuraavalla kerralla. Elikkä tää oli varmaan taas tältä osin tässä. Edistystä ja seuraavalla kerralla en tosiaan tiedä, että mihin sen basein sitten pyöräyttää, mutta pyöräyttää se johonkin. Ah, on se kaunis. Mutta kiitti kaikille kun katsoitte, me nähdään sitten seuraavan videon parissa, mikä ikinä se lienekään, milloin ikinä se tuleekaan, että se on sitten näkemisiin.